Ja mä olen tämän kesänäytelmän Rusetta ja vanhasta muistista puvustaja. Aiemmin olen tehnyt puvustushommia lähinnä lapsi- ja nuorisoteatterin parissa. Ja muutamana kesänä ollut sitten myös puvustusapuna kesäteatterin puolella. Mutta tämä kesä on nyt ensimmäinen, kun otan itse ihan koko vastuun kesänäytelmän puvustamisesta. Puvustustyö lähtee liikkeelle siitä, että ensimmäisenä lukee tekstin ja alkaa sitä kautta sekä sitten harjoituksia seuraamalla tutustua roolihahmoihin, että millaisia persoonia he ovat. Puvustaja yleensä keskustelee ohjaajan kanssa, että jos ohjaajalla on jotain tiettyä, mitä hän haluaa tietynlaista vaatetta jollekin hahmolle, niin sitten tietysti yritetään mahdollisimman hyvin ottaa ohjaajan toiveet huomioon. Myös näyttelijöiden kanssa on toisinaan hyvä keskustella, että millainen mielikuva heillä on omasta roolihahmostaan, ja sitä kautta voi sitten avautua erilaisia ajatuksia ja ideoita puvustuksen suhteen. Toisinaan myös käsikirjoituksessa on viitteitä siitä, mitä näyttelijällä tai roolihahmolla pitäisi olla päällään. Joten käsikirjoitus on se kaiken lähtökohta puvustustyölle. Puvustus on osa esityksen visuaalista kokonaisuutta ja sen pitää toimia yhteen sekä näyttelijän työn että lavastuksen kanssa. Puvustuksen tehtävähän ei ole saada näyttelijää näyttämään hyvältä, ellei se kuulu osana hänen rooliinsa, vaan puvustuksen tehtävä on ilmentää hahmon persoonallisuutta ja kertoa hahmosta sellaisia asioita, jotka esimerkiksi tekstin kautta ei tule välttämättä esille. Puvustus voi paljastaa hahmosta erilaisia asioita, kuten vaikkapa hänen sosiaalisen statuksensa, hänen taustansa, varakkuuttaan, oikeastaan mitä tahansa. Tämän kesän erityisiä haasteita on ollut se, että meillä on kesänäytelmässä vain 2 miesnäyttelijää, joten on useampi naisnäyttelijä, jotka joutuu tekemään miesroolihahmoja. Ja tämä asettaa oman haasteensa sen suhteen, että näistä roolihahmoista pitää sitten puvustuksen sekä maskeerauksen avulla pystyä tekemään mahdollisimman miesmäisiä ja maskuliinisia, että he menisivät uskottavasti sitten miespuolisista hahmoista.